Opiskelu yliopistossa haastaa ajattelemaan ja se antaa työkaluja ymmärtää maailmaa paremmin. Opiskeluaika on ihmisen parasta aikaa, sanotaan, mutta opiskelu ei ole vaan kirjoja ja luentoja. Mulle se on jotain suurempaa ja merkityksellisempää. Mut mikä Porin yliopistokeskuksesta tekee just niin erityisen? Joku siinä on, mutta mä en osaa vielä sanoa, että mikä. Lähdetään selvittämään. Mä oon nyt saapunut Porin yliopistokeskukseen. Nyt mä voin kysyä paikallisilta asiantuntijoilta eli opiskelijoilta, mitä he miettii, miten Porin yliopistokeskus näyttäytyy heille ja mikä heitä täällä oikein inspiroi. No mä lähdin tänne tosi takki auki opiskelemaan. Mä selailin kaikki opintovaihtoehtoja ja tää kiinnitti mun huomioon, koska tää on niin ainutlaatuinen. Tällä hetkellä inspiroi ehdottomasti opinnoissa erilaiset vaihtuvat teemakurssit. Se, että pääsee oikeasti tekemään juttuja kentälle vähän niin kuin niiden kanssa. Ja tavallaan antaa valtavasti vapautta siitä, että voi ottaa erilaisia kursseja. Nyt mulla on tekoälyä, mulla on muistitietotutkimusta, mulla on sosiaalista mediaa ja kaikkea sekaisin. Ja se on ihanaa. Mua inspiroi eniten se, että meillä on täällä tosi laajat kurssimahdollisuudet ja me saadaan niistä hyvin valita kaikkia kursseja ja jokainen pystyy täällä rakentamaan omanlaisen polun tulevaisuutta varten ja mikä itseänsä kiinnostaa. Opiskelijat kuvaili tätä opiskelua täällä tosi monipuolisena. Sä voit opiskella täällä hybridinä, eli paikan päällä tai etänä, Turussa ja Tampereella samaa aikaa. Tai sitten vaikka voit lähteä ulkomaille opiskelemaan. Mä lähdin tosiaan vaihtoon sen takia, että kaikki sanoo, että se on hyvä mahdollisuus, kannattaa käyttää. Jätin sen käyttämiseen kirjaimellisesti ihan loppuvaiheeseen. Mulla alkoi nyt 5. lukuvuosi ja mä oon täällä. Mulla on opinnot onneksi aika lopussa ja mä voin täällä keskittyä vaan gradukirjoittamiseen. Ja nyt tämän syksyn mä oon ollut Irlannissa University College Cork-nimisessä yliopistossa, jonka päärakennus näkyy tossa. Mä lähdin vaihtoon sen takia, koska mua on aina kiinnostanut kansainvälisyys ja Irlanti valikoitu kohteeksi sen takia, koska mä tiesin, että mä haluan opiskella englanniksi ja Irlanti muutenkin kiinnosti mua kohteena tosi paljon. Mikä tekee UC-Porista merkityksellisen? Mun mielestä merkityksellisen tekee tää tiivis yhteisö täällä, että näkee paljon tuttuja aina kun menee ruokalaan tai opiskelee täällä kirjastossa Augustissa, niin varmaan opiskelijayhteisö tekee merkitykselliseksi. Porissa opiskelu on vähän vähemmän kilpailullista kuin noissa isommissa kouluissa. Että se on enemmän semmoista yhdessä tekemistä sen sijaan, että kilpaillaan arvosanoista tai paikoista toisten kanssa. Täältä saa paljon enemmän semmoista henkilökohtaista apua opettajilta ja ne pystyy just auttamaan niinku minua niiden kouluyhteen kanssa. In a way, it's kind of a community as well, life here. Back home, it's more individual. Here, it's you have the student clubs, or how else I would call it, and everyone's just like this one community. Maybe it's because Pori is kind of smaller, so that everyone's kind of closer together. So you're not just doing it as an individual, but it's more a group thing. I find that very inspiring. Tämä on aika erityinen ympäristö, kun tämä on yliopistokeskus, niin täällä on lähtökohtaisesti aika monitieteistä toimintaa ja kuitenkin sen verran tämmöinen kompakti yksikkö, että aika kaikki työntekijät on tuttuja ja opiskelijatkin tunnen melko henkilökohtaisesti, niin ne on sellaisia mukavia läheisiä kohtaamisia päivittäin. Että saa aika sellaista henkilökohtaista opetusta ja sitten meillä on tosi monimuotoista opetusta myös, että meillä on paljon projekteja ja erityyppisiä suoritustapoja. Täällä on pienet opiskelijaryhmät ja viihtyisä kampusalue joen rannalla Porin sydämessä tarjoten monipuoliset opiskelumahdollisuudet. Ja se, että tämä on yksi kokonainen kampusalue eikä jakaannu pieniin eri toimipisteisiin. Täällä tapahtuu kaikki. Porin sydän. Mieletön miljöö, vanhoissa puuvillatehtaan tiloissa, Kokemäen rannalla lähellä kaikkea. Mitä muuta voi toivoa? mikä on yksi asia, jonka toivot uusien opiskelijoiden tietävän opinnoista täällä? No se on ehkä sellainen, mitä ei tulla ajatelleeksi, että täällä on mahdollista kaikki se sama, mitä pääkampuksilla. Eli opintotarjonta,
on yhtä laajaa, eli meidän opiskelijoilla on mahdollisuus ottaa myös pääkampuksen opintoja valinnaisiksi aineiksi. Millaista on opiskelijan vapaa-aika? No itse ainakin mä vapaa-ajalla hyödynnän paljon näitä meidän liikuntapalveluita, mitä myös meidän yliopistokeskus tarjoaa, että me saadaan Porin yliopistokeskuksen opiskelijat saa halvemmalla hinnalla joogaa ja crossfittiä, mitä mä oon itse hyödyntänyt. Ja sitten myös täällä on paljon mahdollisuuksia pelata eli pallopelejä, kuten koripalloa ja lentopalloa ja monia muitakin liikuntamahdollisuuksia. No voi olla ihan itsensä näköistä. Eli löytyy, jos tykkää käydä juhlissa, niin juhlia löytyy. Kaikki on lähellä, voidaan kävellä joka paikkaa. Ja jos haluaa lähteä vaikka luonnonhelmaan, niin bussi pääsee tosi hyvin. Opiskelijat toistuvasti mainitsee, että yhteisöllisyys näkyy vahvasti näissä opiskelijatapahtumissa. Mä haluan näyttää teille, millaisia tapahtumia meillä on. Me ollaan saavuttu Porky-gaalaan. Yksi Porin hienoista tapahtumista. Tuolla on ihmisiä hienoina. Me tultiin tänne vähän katsomaan, että mikä meininki. Mutta tää on yksi tapahtumista, mitä Porissa pystyy kokemaan. Tää on Porin yliopistokeskuksen kahvihetki. Kahvihetki. Done. Ei oo mitään parempaa kuin lämmin kuppi, kuumaa ja kaverit. Hyviä tyyppejä. Ei tässä. Jatketaan meidän selvitystyötä. Ja täällä yliopistokeskuksella pääsee tosi helposti mukaan sellaiseen yhteiseen toimintaan. Mä oon ollut ainejärjestössä pari vuotta tässä ja sen lisäksi osallistunut muihinkin projekteihin. Mä olin esim. Puhuu Tiedeareenassa tässä syksyllä ja siinä jotenkin siistiä on se, miten hyvin pääsee tekemään sellaista yhteiskunnallista vaikuttamista myös opintojen aikana ja toteuttaa itseään tosi monipuolisesti. Olen Emilia Järvinen, toimin Pointerin hallituksen vuoden 2025 puheenjohtajana. Mikä on Pointer? Pointer on ylioppilasyhdistys, eli me toimeenpannaan täällä meidän emoyliopistojen Tampereen ja Turun ylioppilaskuntien tehtäviä. Kuvaile Porin yliopistokeskusta yhdellä lauseella. Porin yliopistokeskus on ihan mahtava yhteisö, jossa pääset kehittämään sekä itseäsi ja koko opiskelijayhteisön tulevaisuutta. Pieni ja täynnä elämää. On aito, turvallinen ja eteenpäin pyrkivä. Monipuolinen tiedeyhteisö. Monipuolinen ja viihtyisä paikka. Melting pot of cultures and fields in one place. Porin yliopistokeskus on sellainen kotoisa pikkukylä. Joo, ja mulle on kyllä ihan selkeästi tässä välittynyt, että miten tää kaikki lämpö ja tämmönen monipuolisuus ja en tiedä, mulla on jotenkin tosi mukava ja kotoisa fiilis ollut ainakin näiden keskustelujen pohjalta. Täällä on kaikilla mahdollisuus tuoda omat näkökulmansa esiin ja olla osa jotakin. Tämä ja paljon muuta tekevät Porin yliopistokeskuksesta aidosti merkityksellisen. Tällaista on elämä uuseen Porissa. Cheers!